Tuupolaaja taas täällä. Aikoin jatkaa tätä mahtavaa Minecraft Let's Playn tekemistä. Tällä kertaa mikki lähempänä, koska Empuanka kommentoi, että laitetaan mikki lähemmäksi, että kuuluisi paremmin vähän nämä. Sitten minun piti kuulemma laittaa peliääniä pienemmälle ja musiikkiakin piti laittaa paljon pienemmälle. Näin. Selvää. Jatkammeko tätä kaivausta? No, ei nyt jaksa. Tässä jaksossa, jos tää nyt yö loppuis, mä voisin tässä vaikka käydä vähän tappaa tyyppejä. Muuten, paitsi mulla ei oo yhtään armoreita, joten anteeksi tuo yskiminen. Siellä on paljon creepereitä. No niin. No, mennäänpä sit. Mitä? Creeper! How are you? Creeper. Minne meni? Creeper, tule tänne. Mä oon aika varma, että kohta joku hyppää mun niskaan. Hello? Mr. Creeper? Are you here? Hyvä päivä. Mikä toi ääni oli? Onks täällä joku luo? Mitä sä sekoot? Oho. Hiekkaa ja koppelestone. Eipä tarvitse ite ruveta mainaamaan. Aamu tulee. Muhahaha. Mitä? Ahaa. Siellä olikin vain tuo hieno elukka. Skeleton. Mitä sinä teet täällä? Saanko tulla kanssasi uimaan? Tää mun piha on täällä aika hieno. Joo, haistakaa. Sanonko mikä? Hyvästi kaikki. Mä menen taas ulos. Slenderman! Ui perhana, mä pelkään tota. Älä tule lähelle. Älä tule yhtään lähemmäksi, mä menen tänne sisälle. Ui saakeli. Silloin pelottavat äänet. Mitä? Eikä se täällä. Mitä? Ui. Mä pelottanut. Saakelin äänet. Hui perhana. Jos se on täällä sisä. Missä helkkarissa se tyyppi on? Jos se on jossain täällä, niin voi helvetti. Hyvä, se on ulkona. Mä jo pelästyin, että se teleporttasi tänne sisälle. No, ole hiljaa, siellä saakeli mursu. Joo, se on mun talon päällä. Lopeta jo. Mä en kestä tota sun vinkuntaa. Ai. En mä halua tonne. Helkkari, jos se jossain väliin. Ei, älä lakita. Ei, helkkari. En mä kestä tota. Slenderman. Voisit pysyä poissa. Älä tule tänne. Perhanan
urpo. Minun kivesmiekkani. Miksen piti tulla tänne sisälle? Piranan urpo. Pois täältä. Joo, mulla on laki. No niin. Nyt mä tapaan tos Slendermanin. Pois täältä. No niin. No minne vittu, jos se on tuolla ylhäällä. Slenderman tuli taloon. Uusi ohjelma. Ei helkkari, taasko se teleporttasi tänne sisälle? Missä sä oot? Missä? Lämpeneekö? Mitä? Kuulet sä mua? Slender? Are you hear me? Where are you? Missä? Mitä? Hallo? Slendu, oot sä siellä mun katolla? Ei helkkari, en mä kestä tätä yötä. Se on varmaan yhden hitin päässä, että se kuolee, mutta... Mistä? Täällä on nyt jossain joku pedaarikin. Vielä pienemmällä. Noniin. Etkä sä mukaan... Oi, helkkari. Mä haluun pois täältä. Ei, mä en uskalla. Mua pelottaa oikeesti. Kohta jos tulee joku Slenderman selkään, niin oikeesti. Et oo tosissanne. Slendut, voitteko te lähteä? Vitsi mä saikään, jos kohta tulee selkään joku Slendu. Mennäänkö ulos tappaa Slendut? Hyökätäänkö? En mä tiedä uskallanko mä. Siellä on vissiin spider ja zombikin. Voi perana. Perana Slendu. Sinä pedaari siellä, spideri. Mä pelkään sua. Älä tule tänne. Voi piranan. Zombikin täällä. Jammut zombi, voi helkkari. Nyt pois täältä, en halua. Mene pois, paskiainen. Pirana. Piranan urpot. Joo. Tää jakso taisi olla tässä. Se oli hirveää. Siis oikeasti hirveää. Slendujen pakoon juoksua. Ja se jäi sitten vielä henkiin se Slendu. Käy vielä täällä ulkona. Noniin. Hyvä. Kaikki on taas hyvin. Ja tämän jakson nimeksi tulee Slenderman. Selvä. Hyvästi. Muistakaa kommentoida, tilata ja liketä videosta. Hyvästi.